Mutta sä, me ollaan Niko ja Aleksi Blind Channelista. Meiltä tuli just uusi biisin Balboa pihalle ja tsekataan vähän mistä biisi kertoo. Me ollaan naurettu silleen, että miksi menee aina silleen, että 99 juttu menee päin helvettiin, että yksi onnistuu. Ja se yksi juttu on sitten se, mikä vie meitä eteenpäin. Sitten me haluttiin tehdä sit biisi, missä me niinku avataan, koska me ei tietenkään uutisoida siitä, että miten päin helvettiin meillä menee koko ajan. Me oltiin syömässä Wingsseja itse asiassa poikien kanssa. Ja sitten mä heitin, että meidän pitäisi tehdä biisi nimeltä Balboa. Lähinnä Rocky Balboa-hahmosta. Sehän on tämmönen altavastaajien, tai todella altavastaaja-hahmo. Mikä tekee Rocky Balboa-hahmon on se, että se tulee aina takaisin sinne kehään. Samalla myös Sylvester Stallone on iso inspiraatio, koska myös hänen uransa on, siinä on ollut paljon setbackkejä. Se on jaksanut painaa, grindaa sen oman jutun läpi. Ja siinä me nähtiin tosi paljon samaa mitä meissä on. I'ma keep coming back like. Ihan sama, miten alas meidät työnnetään, niin sit me tullaan aina takas. Joo, tossa on hyvää tiisaus silleen jo tosta, mitä kertsis puhutaan. Jep, esitellään vähän kertsihukki. Blood in my eyes, veins full of ice, strike to survive, prepare to die, whatever the price, I'll pay twice. Kaikki menee huonosti ja tulee niitä setbackia, niin miltä se tuntuu? Ei se fiilis ole semmonen, että kylläpä vähän harmittaa, vaan se on oikeesti silleen, että sä oot painanut hulluna ja sitten sulla on niinkö verta silmissä ja kauhea tuntuu niinkö ois suonet täynnä jäätä ja tällainen. Ja maalata sellainen kuva siitä, että miltä se tuntuu oikeesti niinkö olla siellä, kun sut on lyöty siihen tatamiin, niin mikä se fiilis siellä on. Ja se mun mielestä kertoo myös tosi paljon niinku koko bändin asenteessa siihen, että me halutaan lyödä tää bändi läpi ja breikata just toi tavallaan. Whatever the price, I'll pay twice. Me tehdään kyllä kaikkemme sen eteen, että homma lähtee. Yeah, I've been building my bases. Wanna see the look on your faces from stadium stages. Here's to you who said I'll never make it. Building my bases. Me ollaan kuitenkin 8 vuotta tehty. Mikä on edelleen hauskaa, koska me ollaan nythän me ollaan kaikille se uusi bändi. Meillä on 8 vuotta taustalla. Niin se on ollut semmoista basin rakentamista, että on sit valmiina, kun tulee tällaisia näytön paikkoja, mitä meillä nyt tää vuosi on ollut täynnä, niin on valmiina siihen. Mahtava sample ollaan laitettu siihen tohon from stadium stages. Here's to you who said I'll never make it. Me samplattiin Darksidesta se. Koska niin moni sanoi meille syksyllä jo, että ei toi niinku tuu menee mihinkään tuo biisi. Sitten se meni ihan hyvin, niin se on mennyt ihan hyvin kyllä. Se meni ihan hyvin, niin sitten me haluttiin samplaa se siihen, se kohta. Time to tie my shoelaces, running up the staircases, whatever comes I'll face it and claim it. Tossa on taas sit sitä, vedetään vähän sinne rockileffojen estetiikkaa, että kengänauhat kiinni, portaita ylös ja sitten, että ihan sama mitä tulee, niin Me otetaan se vastaan. Every time you burn me to the ground, every time you kick me when I'm down, I'm coming back for more, like a Balboa. Kertoo mun mielestä itsessään jo aika hyvin, mikä on biisin mentaliteetti ja meidän mentaliteetti yleensä sille, että me ollaan todettu toimivaksi meidän keikoilla varsinkin, että se on se, kun yleisö pääsee tavallaan osaksi sitä esitystä, et sit lauletaan yhdessä, niin sitten saatiin toi coming back for more, like a Balboa. Balboasta pitää saada se juttu, minkä yleisö huutaa sieltä aina, et livenä voi vaan heittää mikin sinne. Every time you see me bleeding out, it's a one step closer to my crown, I'm coming back for more, like a Balboa. Aina kun luulee, että no nyt ne pojat sai tarpeeksi, että tosta ne ei enää nouse, mutta todellisuudessa mikä meidän fiilis on, että se on one step closer to my crown, se on askel lähempänä sitä, mitä me ollaan tavoiteltu. Tossa oli kans hauskaa, että me saatiin Linkin Park viittaus, one step closer, yksi meidän lempparibiisiä Linkin Parkilta, me saatiin se ujutettua tonne tolle respect mielessä, se oli meistä tosi siisti. I'm sending suckers home like Drago, I got no bow, no arrow, but Apollo follows, give me a clopper for supper, making this fake clowns go breathless, I grow and I suffer like having breakdowns for breakfast. Saatiin noita Rockin vastustajia lueteltua. Siellä on Ivan Drago, sit siellä on Apollo ja myös Clubber, mikä osalla tyypeistä jäi huomaamatta. Monihan ei siis tiedä näistä meidän nuoremmista faneista, niin ne ei esimerkiksi tiedä, mikä Balboa on. Ne luulee, että me ollaan keksitty joku sana, joka on meistä tosi hauskaa. Sama, että ne miettii, että mikä ihmeen Dragon tuolla lyriikassa on. Mutta se on meistä hauskaa, että tietäjät tietää. Every time you think I'm defeated, I'm saying please be seated. Always up for a challenge, the struggle made me a savage, I'm damaged. Underdogs are a dangerous piece, is taking hits until everyone sees me. Yksi tärkeimpiä laineja koko biisissä on tää, että underdogs are a dangerous species. Altavastaajuudessa on semmoista tiettyä vaarallisuutta, joka oli meistä tosi siisti. Se on siisti paikka myös olla altavastaajana ja se on
tuonut meille tietynlaista voimaa se, että meihin ei ole aina uskottu ja meille on sanottu, että teistä ei tule mitään ja näin, niin me ollaan saatu siitä hirveästi drivea painaa hommia. Se näyttämisen halu on meillä kauhean kova. Ja musta tuntuu, että me ollaan just silleen altavastaajia pelkästään ja meidän musan puolesta silleen, että me edustetaan semmoista genreä, joka ei ehkä ole niin kuin listojen kärjessä normaalisti. Että meillä on entistä kovempi nälkä breikata myös tämä musatyyli, ei pelkästään bändi, niin kuin breikata uudelleen.